silmät on makkaran väriset, niin meinas lähtee mukana. Sitten aamupalan jälkkäriksi otetaan laskiaispullo. Ja hillolla tietenkin. Näin on. Se on masentava. Moikka! Moro. Tultiin Topin kanssa Kurjenrahkan kansallispuistoon. Vietetään täällä 2 yötä, kotatelttaillaan. Ja huomenna käydään sitten katselemassa, miltä Kurjenrahkan luonto näyttää. Täällä on Varsinais-Suomen laajimmat luonnontilaiset suoalueet. Topi tykkää yleensä kulkea pitkospuita pitkin ja niitähän täällä sitten riittää. Täällä on myös jonkin verran vanhaa metsää ja nimensä mukaisesti tää tunnetaan kurjista, mutta niitä me ei varmaan vielä tähän aikaan vuodesta nähdä. Tultiin tähän pääsisään käynnille. Tässä on tämmöinen karmeen näköinen telttailualue, niin tässä alkaa pikkuhiljaa aurinko laskea ja nyt jo hämärtää. Voidaan pystyttelemään telttaa ja sinne sitten kamiina lämpimäksi, niin jätetään sitten mukava lämmin ilta. Huomenna olisi sitten tarkoitus käydä vähän kiertelemässä tuota Savojärveen. Tervetuloa mukaan. Tällä kertaa ollaankin pitkästä aikaa tuolla pikkusella kotateltalla. Laitan sinne nyt ton keskisalo ja sitten laitetaan toi meidän pienempi kamiina sinne ja asetutaan taloksi. Saa nähdä kuinka hiekkaisia ja kurasia me ollaan täällä tämän reissun jälkeen. Tässä on ihan tämmönen märkä hiekka maa, mikä tietysti kantautuu sitten Topin jaloissa tänne makuupusseihin ja patjoille ja joka puolelle. Harmi, kun ei muistettu sitä meidän alustaa, mikä on siinä Herkuleksessa. Niin, me oltaisiin ihan hyvin voitu käyttää sitä toisen teltan pohjakangasta, mutta ei muistettu. Hohoja, kun pitäisi alkaa ruokaa laittaa. Ollaan tässä asettauduttu ja nyt voisi alkaa pikkuhiljaa tekemään iltaruokaa. Meillä on tossa lohta ja tehdään semmoista lohipastaa siinä ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tekeekö Topi mieli kalaa? Maistuisiko sulle kala? Ja sä kohta saat. Joo. Tuli kyllä oikein hyvä. Tässä vielä hetki istuskellaan ja käydään ajoissa nukkumaan, niin päästään myös ajoissa ylös. Ja huomenna mennään sitten katselemaan tonne Kurjenrahkan kansallispuistoon, että miltä se näyttää. Ei vielä näin helmi-maaliskuun vaihteessa ole noita kurkia Topille pongattavaksi, mutta katsotaan mitä muuta kivaa löydetään huomenna. Tuli ihan komea tähtitaivas tänne. Yöksi vetää vähän pakkaselle, niin kirkastuu. Mitenkäs Topin yö sujuu? Pikkusen huonosti nukuttiin. Oli aika paljon liikennettä, mihin Topi tietysti vahtikoirana vähän reagoi ja halusi vaeltaa ympäri telttaa. Ja nytkin tuolta kuuluu jotakin ääniä. Niin, Topi miettii, että kuka siellä on, eikä tämä olekaan meidän paikka. Mutta otetaan tässä nyt aamupalat ja lähdetään katsomaan, mitä tuolla Kurjenrahkan luonnossa näkyy.
Laitetaan Topille nyt fliisihaalari ja sadehaalari päällekkäin. Siellä on sekä kylmää että märkää. Fliisihaalari on sitten myöskin Topin yöpuku, mutta pitää yrittää sitten saada se tuossa kuivaksi illalla. Ollaanko me Topi valmiita? Onko Topi valmis lähteä? Se on masentunut. No kyllä sä siitä piristyt taas kun lähdetään ulos. Elikkä nyt ollaan tosiaan tuossa noin ja siinä on meidän majoite. Lähdetään kiertämään tätä Savojärveä ympäri. Tässä matkalla pitäisi olla jotain ihan kivan näköisiä suopätkiä ilmeisesti, niin ihan jännä nähdä. Puolimatkassa on sitten yksi keittokatos, ne pidetään siellä kyrsätauko. Kävi aika hassusti, kun tultiin tähän suolle, niin tässä isoilla pitkoksilla on tuommoinen kurki. Katsottiin tuossa pitkän aikaa ja hiippailtiin, että ei saakeli, että pitääköhän tässä kaivaa joku pitkä putki esiin, että saisi vähän kuvia, mutta sitten kun ruvettiin tarkemmin katsoa, niin se ei liiku mihinkään, että se on joku patsas. Ollaan tässä suonlaidassa tämmöisen ison kiven juurella. Pikkunen tauko tässä ja jatketaan kohta matkaa. Kyllähän täällä ihan kiva sää on, vaikka vähän harmaata onkin. No niin, sit mä luulen, että loput on mun. Syö mun sormet. Mm. Sormet on makkaran väriset, niin meinas lähtee mukana. Topi, sä oot ihan kun sä et tuossa koskaan ruokaa saanut. Tultiin. No siis. Älä kokonaan sitä syö. Käytiin tuossa keittokatoksessa paistelemassa vähän makkaroita ja tultiin tähän vähän syrjemmässä syömään, kun siinä on niin paljon väkeä, ettei kehtaa kauheasti kameralla sohia. No, se on kyllä kuuma, niin sä söit sen tosi kuumana. Oi ei. Hap. Hyvä. Lunta ei ole, mutta järvi on kyllä jäässä. En tiedä paljonko tuossa on jäätä, mutta ilmeisesti aika vähän, koska pilkkiöitäkään ei näy.
Tämä Savojärven pohjoispään kierros on ollut kyllä ihan hieno. Tämä reitti menee niin kuin koko ajan tätä järvenrantaa pitkin ja tässä menee oikeastaan jatkuvasti pitkospuut. Tosi paljon on suopursua täällä ja vaikka ne ei ole vielä kukassakaan, niin silti aina välillä tulee nokkaan semmoinen suopursun tuoksu. Ei ole enää pitkä matka tonne leiripaikalle takaisin, niin tässä on tämmönen silta. Pysähdyttiin vähän tauolle, kun toi Hanna painaa niin kauheata kyytiä, että hanuri on ihan soijassa. Loppuuko sulla kunto? Ei. Ei. Se oli semmonen Savojärven kierros. Ihan mukavahan se oli käydä kävelemässä. Paljon oli pitkospuita, pikkusen metsää ja lisää pitkospuita. Joo. Seuraavaksi ruvetaan sitten vähän kokkailemaan evästä ja istuskellaan ja rötvätään tuolla. Ja huomenna sitten taas käydään pikkonen kierros vielä tossa ennen kuin lähdetään kotia kohti. Se on Peteri, joka sieltä tulee. Joo. Laitetaan noita Topin ulkovaatteita kuivumaan ja saadaan sieltä sitten vielä fliisihaalari yöksi päälle. Ja siksi aikaa villapaitaa, kun toiset vaatteet kuivaa. Varmaan jos Topi saisi jotain muuttaa näistä retkistä, niin se ei ehkä ottaisi vaatteita päälle. Tää ei ole tää pukeminen ja riisuminen mitään lempihommaa sille. Tuli tuossa pikkasen rötväiltyä ja nukuttua päikkäriitä. Kello on nyt 9 pintaa jo tässä, niin ruvetaan nyt pikkuhiljaa tekemään sitä sapuskaa tässä, niin jo riittää makoilu. Sieltä tulee nyt perunapalleroita, paistellaan ja sitten nuketteja. Niin tulee semmoista oikein lasten ruokaa tällä kertaa. Topi on valvonut koko viime yön varmaan ja sitten se on kirmaillut tuolla ulkoilu 6 tuntia, niin se ei jaksa edes sanoa mitään, vaikka täällä on ruokaa pannulla. On se hyvä. Joku fiksumpi olisi ehkä eilen kaupassa muistanut ostaa dippiä tai kastiketta jotain, mutta meneehän tänäänkin. Topikin huomasi, että tarjolla on ruokaa. Syödään nämä ja sitten pikkuhiljaa mennään nukkumaan. Odota. Nyt on sitten iltapalat syöty ja ollaan käymässä nukkumaan ja toivon kyllä, että tulee parempi yö kuin edellisestä. Että tää on varmasti levottomin kansallispuiston telttapaikka, missä mä oon koskaan ollut. Tuossa menee tie vieressä ja siellä oli joku juhliva nuorisojoukko yöllä ja kaikenlaista, mille Topi sitten ilmoitteli vahtikoirana, että tuolla ulkona tapahtuu jotakin. Ja ei sitten hirveästi tullut nukuttua, niin toivottavasti tämä yö on sitten parempi.
sä tulit tänne? Nukuttiin hyvin tuossa viime yö ja Topi oli hiljaa eikä ulkoa oikein kuulunut minkäännäköisiä juhlioita eikä muutakaan möykkää. Syödään tässä aamupalat ja lähdetään sitten vielä katselemaan tonne luontoon toiselle reitille. Joskus tälleen kotateltassa on vähän ongelma se, kun täällä on niin kovat lämmönvaihtelut, varsinkin tälleen aamulla, kun kamera on kylmässä tuossa jossain, niin sitten kun laittaa kaminan päälle, niin linssit vetää huuruun helposti, niin täytyy nyt tässä vähän lämmittää tätä linssiä, että sieltä lähtee toi kondensio sisältä pois. Tässä on laskiaissunnuntai, eli sitten aamupalan jälkkäriksi otetaan laskiaispulla. Ja hillolla tietenkin. Onko hyvä? Moni on kysynyt Topin varusteista, eli käydään nyt vähän läpi, että mitä meillä on Topille mukana yleensä. Meillä on sille paljon vaatetta. Topi on pieni koira ja pienet koirat helposti palelee ja sen lisäksi villakoiran turkki ei ole kovin lämmittävä. Eli meillä on 2 villapaitaa. Toinen on nyt päällä, toinen on tässä. Niitä on 2 sitä varten, että jos toinen on märkä, niin toinen on sitten kuivana. Märkä vaatehan ei lämmitä oikeastaan ollenkaan. Sitten meillä on useampi haalari. Eli Topilla on nyt päällä tämmöinen fliisihaalari. Siitä se käyttää öisin ja välillä sitten tuolla välikerroksena lämmikkeenä päivällä. Sitten meillä on toppahaalari ja sitten on sadehaalari. Ja koirallekin kannattaa pukea kerroksittain niin kuin ihmisillekin, että se yksi kerros ei tarvitse olla hirveän lämmin, mutta sitten kun niitä on monta päällekkäin, niin niillä voi sitten säätää sitä lämpöä. Eli parhaimmillaan meillä on ollut 4 kerrosta Topilla päällekkäin. Ja kaikki haalarit on Janutexin haalareita sen takia, että ne on sopinut Topille mitoitukseltaan tosi hyvin. Sitten meillä on Topille valjaat, ne sopii paljon paremmin tuommoiseen vaelluskäyttöön kuin kaulapanta. Ja sitten Topi on tämmöisessä mini-flexissä. Ja flexi on tällä klipsulla kiinni joko mun rinkassa tai sitten jos ei olla rinkan kanssa, niin sitten mulla on tämmönen vyötärölle laitettava erillinen vyö, mihin sitten tähän saa kiinni sen hihnan. Näissä valjaissa on tärkeää sen istuvuuden lisäksi se, että niissä on tämmöinen lenkki, mistä saa koiran nostettua. Eli jos tulee paha paikka tai se on putoamassa jonnekin, niin tästä saa huomattavasti nopeammin ja helpommin kiinni kuin siitä koko koirasta itsestään. Sitten meidän varmaan tärkein tai monipuolisin varuste on tämmöinen koiran makuupussi. Tämä on Hurtan pussi ja tämä on ollut kyllä todella hyvä. Tämä ei ole kauhean paksu, mutta tämä on silti tosi lämmin. Täällä on tämmöinen lämpöä heijastava pinta. Ja tätä voi käyttää tauolla, taukolämmikkeenä. Sitten tässä on sen verran hyvä kestävä kangas ollut, että tämä on ollut vaikka missä varvikoissa ihan tälleen vaan koiran alustana, eikä ole vielä toistaiseksi mennyt miksikään, vaikka on sitä vuosia jo käytetty. Sitten mä oon ommellut siihen tämmöisen kantolenkin. Ja tää käy sitten koiran kantokassista. Sitä pystyy kantaa jokien ylitte, tai jos sille sattuisi joku semmoinen tapaturma, että se ei voisi itse kävellä, niin tällä saa sen sitten kannettua pois maastosta. Hurtalla on myös haalareita, joissa on tää lämpöä heijastava pinta. Monta kertaa on katsellut, että pitäisikö sellainen hankkia, olisiko se lämpöisempi kuin tuo normihaalari, ja varmaan olisi. Jos teillä on siitä kokemuksia, niin laittakaa sinne kommentteihin, onko semmoinen ollut hyvä. Makuupussin lisäksi on tietysti kylmään aikaan tärkeää, että makuualusta on koiralla hyvä. Topi mahtuu mun makuualustalle, mutta kaikki koirat ei mahdu, niin sitten pitää olla koiralle oma hyvä makuualusta. Eli niissä koirien alustoissa on yhtä lailla tärkeää se R-arvo kuin ihmistenkin alustoissa. Tässä mun Termarestissa on R jonnekin 7 pintaan, eli se on semmoinen kunnon hyvä talvialusta. Kesäalustoissa on ehkä 2 ja muut sitten siihen väliin. Sitten Topilla on jalassa tossut, jos on kylmä. Joskus nämä on myös teltassa ollut kylmään aikaa, eli nämä on ihan fliisitossut. Nämä suojaa myös, jos on jotakin rakkakivikkoa semmoista, mikä on karheeta ja eikä koiran tassu kestä, niin
sai laitettua suojaksi. Ja jos tulisi joku haava sinne tassun pohjaan tai anturat kuluisi, niin sitten saisi niiden kanssa kuljettua paremmin. Sitten meillä on vielä tossujen päälle, tosi kylmä jos on, niin sitten meillä on kengät. Nämä on rukan kengät. Eli täällä on alla sitten fliisitossuja päällä sitten toi kenkä. Silloin kun ollaan pitemmällä vaelluksella, niin tossuja kannattaa olla muutama ylimääräinen mukana, että niillä on taipumus hävitä ja pudota ja juttua lumeen ja vaikka mitä, niin ne ei välttämättä ne 4 tossua tuu sitten takaisin kuitenkaan. Sitten on tietysti ruokaa, eli sitä ruokaa, mikä koiralle varmasti maistuu. Semmoista, mitä se on tottunut kotonakin syömään, ettei mene sitten maha sekaisin. Sitten pitää olla taukosnäkkiä silloin, kun ihmiset ottaa tauolla jotakin, niin sitten annetaan koirallekin. Se energiankulutus tuolla vaelluksilla ja retkillä on kuitenkin suurempi kuin kotioloissa, niin sitä vähän pystyy kompensoimaan sillä, että antaa sille pitkin päivää edes vähän jotakin. Ja sitten on ollut tosi hyvä tämmönen kokoon menevä ruokakuppi, juomakuppi. Meillä on vain 1 kuppi mukana ja siinä on sitten sekä ruuat että juomat. Tää roikkuu mulla aina tuossa rinkan ulkopuolella, niin siitä on sitten helppo juottaa tuolla kesken etapinkin. Oliko meillä Topi siinä kaikki? Oliko siinä kaikki? Taisi olla. Lähdetään seuraavaksi kiertää Karpalopolku. Se on semmoinen muutaman kilometrin mittainen pikkuinen lenkki. Näin on. Linnut alkaa tässä pikkuhiljaa visertää kevättä, että johon se alkaa olla maaliskuu. Oli mukava viikonloppu. Kiva oli olla luonnossa. Tuli nähtyä ihan kivoja maisemia tuossa. Järvi oli jäässä ja lunta ei juurikaan ollut. Kiva oli telttailla, vaikka tämä telttailualue täällä ei kyllä ihan 10 plussan arvoinen olekaan, mutta tuolla kotateltassa niin ei me hirveästi maisemia katteltu. Ja tokana yönä saatiin nukuttuakin. Joo, ei kai sitä, kun hyvät ruuat on teltassa ja hyvä lämpö. Niin. Ja Topistakin on ollut mukava kulkea tuolla luonnossa. Se ei niin kauheasti innostu kaupunkilenkeistä, jota tuolla kotona aina tehdään, mutta täällä luonnossa se tykkää kyllä mennä. Nyt sitten vaan kotia kohti uusia seikkailuja. Jos tykkäsit videosta, paina yläpeukkua, tilaa kanava ja sitten nähdään seuraavalla reissulla. Moikka! Moro!